Missä mä oikein oon? Mikä paikka tää on? Täällä ei ole mitään. Miten mä oon edes päätynyt tänne? Oon kävellyt ainakin tunnin. Lentoasemaa kai jossain lähellä. On pakko huilata. Kaupunki näyttää aivan erilaiselta kun kävelee. Kantapäässä on rakko. Ei kävelykengillä pitäisi kävellä. Olisi pitänyt laittaa juoksukengät jalkaan aamulla. Vaikka mistäs minä olisin sen voinut tietää, että se tapahtuu juuri tänään. Koko juttu kaatuu omaan mahdottomuuteensa. Tai niin minä sen ainakin näen. En vaan jaksa ajatella enää positiivisesti. Numerot ei valehtele. Kullan hinta lähti laskuun samalla kun OPEC julkaisi öljyn tuotantomäärää ja öljyn hinta ampaisi nousuun. Öljyn tuotantohuippu on nyt siis saavutettu. Halvaöljyn aika on ohi. Talous ei tule enää kasvamaan. Ehkä koskaan. Minä en vaan ymmärrä, miten kukaan reagoi niin ilmiselvään asiaan. Kaikki on kuin mitään ei olisi tapahtunut. Koistinenkin on ihan fiksu kaveri, mutta se katsoi mua kuin hullua kun lähdin. Taisin minä ehkä vähän hullulta vaikuttaakin. Riippuu, mistä päin katsoo. Minähän tässä täysjärkinen olen ja ne hulluja. Istuvat vieläkin siellä, vaikka koko paska meni juuri palasiksi. Koko maailman talous. Onkohan mä tullut tarpeeksi kauas? Ainakaan en ole enää tapahtumien keskipisteessä. Kaikki pyrkii keskukseen. Raha ja ihmiset. Keskus imee kaikkia puoleensa kuin painovoima. Minä taas tulin keskuksesta pois. Haluan nähdä tämän tilanteen selvemmin. Täällä ei kyllä kasva mitään hyödyllistä. Joutomaa. Tämä on joutomaata. Minne se muka joutaa? Maa on maa. Se pysyy paikoillaan, vaikka kaikki muu liikkuu. Mutta mikä minussa on muuttumatonta? Peruskalliota. Ammattiko? Koko pankkimaailma romahtaa. Enää ei tarvita analyytikkoja. Ei ole mitään analysoitavaa. Mitä mä nyt sitten teen? Enhän mä oo koskaan tehnyt mitään muuta kuin analysoinut lukuja. Lukiosta menin suoraan kauppakorkeaan ja sieltä suoraan töihin. Niin tai olinhan minä ennen opiskelua töissä sahalla. Apumiehenä. Se oli kyllä melkoista duunia. Hiki haisi ja sahanpuru lensi. Tikkuja taitaa vieläkin olla kynsien alla. Ei näille käsillä ole ollut oikein käyttöä viime aikoina. Joutokädet. Vieläköhän se saha on pystyssä? Vai onko rakennemuutos vienyt sen konkurssiin? Eikä tässä maassa kannata enää mitään sahata. Eikä edes tehdä paperia. Mistä paperiakaan enää tarvitaan? Joutopaperia. Ties minkälainen kaos töissä tulee, kun ne tajuaa koko kuvion. Onneksi tajusin lähteä ajoissa pois. Ihmisen täytyy pitää huolta itsestään. Jos kaikki pitävät huolen itsestään, ei kenelläkään ole hätää. Niin se on aina ollut. Tuntuukohan venäläisistä samalta, kun Neuvostoliitto kaatui? Yhtäkkiä kokonainen talousjärjestelmä romahti ympäriltä. Valtio-omaisuus yksityistettiin ja nopeammat sai parhaat palat. Hitaimmat ei saaneet mitään. Kommunismi hävisi paremmalle järjestelmälle. Mille meidän järjestelmä hävisi? 30-luvun pörssiromahduksessa Wall Streetin meklarit hyppi pilvenpiirtejen katolta alas. Omaisuuksia katosi tuhkana ilmaa. Ihmiset jäi tyhjän päälle.
Tuleeko tästä jotain samanlaista? Maailmasta katosi juuri valtavasti rahaa. Sen on pakko johtaa levottomuuksiin. Raha. Raha pyörittää maailmaa. Ilman rahaa elettäisiin vieläkin luolissa. Se oli kaupankäynti, joka sai ihmiset kerääntymään yhteen ja perustamaan kaupunkeja. Raha saa ihmiset tekemään lupauksia toisilleen. Maksan huomenna. Maksan heti, kun saan palkan korotuksen. Tavalla tai toisella jokainen on velkaa jollekin. Kun raha keksittiin velka. Vai oliko se toisinpäin? Ilman velkaa rahaa ei olisi, tai sillä ei olisi merkitystä. Jos kukaan ei olisi velkaa kenellekään, kukaan ei olisi riippuvainen muista. Ei olisi rikkaita ja köyhiä. Velkaraha pitää maailman pyörimässä, mutta nyt koko systeemi kaatui. Yksikään valtio ei voi maksaa velkoja. Mikään työ ei riitä sen velkamäärän maksamiseen. Mitä järkeä yritystä on sitten toimia ja ihmisten käydä töissä? Ei voi olla totta. 87 Honda Prelude. Tällainenhän mulla oli. Mun ensimmäinen auto. Ostin sen kesätyörahoilla. Tää oli hyvä auto. Tässä oli sähköikkunat, 5 vaihdetta, kattoluukku ja ilmastointi. Minneköhän se vanha romu on joutunut? Myin sen kai vuonna 1995. Se oli se lätkäkevät. Ihana kevät. Kaikki jotenkin vapautui yhtäkkiä. Elämä ja naiset. Ei tarvinnut enää synkistellä. Sai olla vapaasti iloinen. Kaupankäynti vilkastui taas. Eurooppalainen raha tuli markkinoille. Se oli erilaista rahaa se. Alkoi uusi aika. Mahdollisuuksia oli yhtäkkiä rajattomasti. Kuka tahansa saattoi ottaa ohjat omiin käsinsä ja mennä elämässä miten pitkälle tahansa. Tulikohan tähän nyt likaa? Vittu ihan uusi takki. Jos sitä polttaisi vielä yhden ennen kuin jatkaa matkaa. Röökit jäi autoon. Onpas täällä kylmä. Nythän pitäisi olla kevät. Taisi ottaa uuden takin käyttöön liian aikaisin. Töissä puhuttiin jotain terassikeleistä. Onkohan mulla yhtään käteistä? Kortit ei varmaan enää käy. En ole pitänyt seteliä kädessä enää aikoihin. Eihän rahaa nykyään näe missään enää. Mikä sellaisen rahan arvo on, jota ei voi pitää kädessä? Euroa ei ole edes sidottu kultakantaa. Mihin se arvo edes perustuu? Sopimuksiin. Euroopan keskuspankissa on sovittu, että 100 eurolla saa vaikka yhden illallisen. Niin tai eihän sillä saa enää edes kunnollista illallista. Joutorahaa. Taas mulla alkaa päätä särkeä. Mistähän tältä saa vettä? Onkohan täällä jossain joku lähde? Se on varmaan aika saastunut. Ties mitä tähän maahan on imeytynyt. Raskasmetalleja tai jotain öljyjä ehkä. Ihminen pärjää 2 vuorokautta ilman vettä. Jossain vaiheessa mun pitää kyllä jotain syödä. Ilman ruokaa ihminen pärjää muistaakseni viikon. Viikko. Se on pitkä aika finanssialalla. Siinä ehtii tapahtua vaikka mitä. Muistan, kun ne lentokoneet lensivät päin niitä torneja. Se oli pitkä viikko. Siinä teki moni paljon voittoa lentoyhtiöiden osakkeilla. Joku teki voittoa, joku tappiota. Niinhän se aina menee. Alkaa kyllä vähän heikottaa. Sen viimeksi aamulla. Niin tai söihän mä sen proteiinipatukan kahvin kanssa.
Siinä oli proteiineja ja hiilihydraattia. Mutta ei yhtään rasvaa. Mitähän lounasta duunissa olisi ollut tänään?